Kartsal porkka eli vitumi. Stikkaa mun kippusi, 3 ratabiisat, hiertää mun nivus, jo liian luumi. En Kartsal brotaa, Tanneri meskää, Tivolis kulaa ja sutaa. Kaikki mihin ei oo varaa, viippaa stikupaan syndiä gamaa. Pietteri toimii ku Rubini ja Javi, termosen dekit löytää Malmarikanista. Nykyään ei näytä siltä miltä meidän susta kuulostaa. Katimme pikis najaa, että elämä on yhtä isoa muutosta. 15 vuotta sitten ajat oli mitä oli, Kyvässäkin kooliis ja Etelä-Potket Poris. Ne ajat on takana, mut ei kaukana. Ajat muutu miehet ei oli tapana sanoa. Ei pysty jauhaa, vaan ne jutut, ne muistetaan kauaa. Otiks se paskis ja hullu, kuule junnu, mulle silloin päkidedeistä iski ku rumpu. Sokkarikoppi, oli hotispotti, kaikki sähköboksit, osumi ja otti niinkö mä kootsi. Ajat oli mitä oli, silloin vaadittiin bossi. Oosi, sä totas loosi. Jenkisi lätsät nukuraan, lähinnä Kartsas kujaa. Heti alkuillat syvässäkin tyhjenee, olla luota kiisalle pikun jälkeen. Jenkisi lätsät nukuraa, lähinnä Kartsas kujaa. Sit kun loppuilla sarjata pittaa, et pääse ennen Hesari-himaa. Meininki on smoothie ku PL-tuutti. Mitä vittua sä luulit, ja sellas paskaa mainosta, kun se on niin buus. On vihreä linja, kun nykyään luo muun. Joka mainokses sekä lehdes, mot niinku Tex-Mex laaja ku Express. Halu antaa sulle raspberry patsaan, kun puhut paskaa. Kun sä väität, et sä hustlaat meille vai teille vai junan raiteille. Toi oli poliiseille, frendeille, jotka peintaa maat. Ylös alas maat, joka kadun kulmaa. Ei julmaa oo laittaa seiniin väriin, mut julmaa jakaa meidän chainille eri leiriin. Toisistaan jakaa kahteen kasaan. Ihan vitu jepa, korkkaa nyt sen lekka. Ei vittu. Mies lähti kantsut, mut kantsu ei miehestä. Syytän sotsu, sit kaikki oli pielessä. Kulpaa ja tähdenjalu, tiedät sen nyt siis. Eka meni massit ja sliito meni. Entä sitten kun on siniset tulossa? Alasti mätäojat nyt on pulassa. Mitä eilen kävi? Ei mitään ideaa. Arkihan muistuttaa myöhäisillä video. Penasin seuraava huonoa tsäkää. Jos meistä keijolta paskaa späkää. Kotikokki keijo mut köksästä semma. Mummolassa jemma ja mummon nimi Emma. Kerran viikossa kävi mummon luona kylässä. Äiti tykkäs hyvä pysyy räkiksetkin hyvissä. Jos sulla on vähän kipeä olla, keijo parantaa sut streptokolikolla. Lähinnä Kartsas kujaa. Heti alkuillat syvässäkin tyhjenee. Olla luota kiisalle pikun jälkeen. Jenkisi lätsät nukuraa. Lähinnä Kartsas kujaa. Sit kun loppuillat sarjata pittaa, et pääse ennen Hesari-himaa. 70-luvun loppu, meno vittu diippi. Pullot tolua ja uria hiipii. Kontulasta koillisen kunnos kutsi, missä paija ennen aikaisesti laukesi mun mutsiin. Ja siitä Riona vuoristorata, kunnes Maradona pelipaita päällä lähi lataa. Tuppien plääkät, pöllityt purkkarit jaloissa. Viuhu ensimmäiset purkkarit, elannon katolla. Isot pojat neuvot teiniä, kohta alko Audit lennellä päin seiniä. Paavo Nurmen läpi vielä nenän itäluha, niin vauhdikkaasti tappiin viime vuosituhat ja vähän päälle. Mut nyt iisimpi pumppi, skidit raakapaukut ja vitu vahva sumpi. Itäkeskus, Malmi, Vakila, Kannelmäki. Kehän varrella aktiivinen väki, aina on tehnyt ja tulee tekemään tuhoja. Vuonna 3000 pöhisiä pöllii ufoja. Jenkisi lätsät nukuraa. Lähinnä